se vähän korkeampia pensaita. Ne muuttuu. Nämä ei ole nyt, mitkä tässä on nämä pikkupensaat. Mutta sitten kun näitä on korkeampia pensaita, niin ne on kinsteripensaita. Ja tuota, no tuossa näkyy nyt vasemmalla. Se oli vähän matka tässä rinteessä. Ja Raamatussa puhutaan monta kertaa kinsteristä. Puhutaan, kuinka Elia lepäsi kinsteripensaan juurella, kun hän pakeni Iisebelin porukoita sen jälkeen, kun oli se, ollut se ottelu siellä Karmelin vuorella. Hän oli menossa kohti Siinaita ja siinä hän lepäsi. Okei. Ja sitten toinen juttu, missä puhutaan kinsteripensaasta, on erässä psalmissa puhutaan, että ne on kinsteripensaan juurista paremmin kuin siinä mainitaan, että on pahan juuria käytetään nuotiossa. Eihän täällä nyt paljon muita olekaan, mitä nuotioon laittaa. Toisin sanoen, kinsteripensaan juuret pannaan nuotioon ja siinä sitten voi jotain keittää. Ja sitten, kun ei ole tarpeeksi tulitikkoja, ennen vanhaan ei ole ollut ollenkaan tulitikkoja, on pitänyt tehdä se tuli muulla tavalla, niin on jätetty ne hiilet nuotioon ja pantu hiekkaa päälle. Ja sitten kun vähän puhaltaa siihen aamulla, niin siitä ne taas sitten niin kuin alkaa hohtaa ne hiilet ja tuli leimahtaa. Eli se viittaa siihen, että kun joku asia on jo unohtunut, joku paha näkemys. Hyvä, kun sanotte kaverillekin. Joo, sitten on tämmöisiä vähän niin kuin sateenvarjon mallisia puita. Ja ne on akasia puita. Nämä nyt on aika pieniä, ei ole oikein hyvän mallisia. Mutta akasia puitakin on hyvin, hyvin monen monta lajia. Niitä on, en tiedäkään kuinka paljon niitä on eri lajikkeita. Mutta se akasia, joka on autiomaassa, se on hyvin piikkinen. Ja sen juuret menee hyvin syvälle. Kymmenien metrien syvyyteen. Ja se puuaines kasvaa hitaasti ja siitä tulee hyvin lujaa. Ja näin ollen sitten Moosekselle Jumala antoi ohjeet, että liiton arkki pitää tehdä akasian puusta. Sitä madotkaan ei syö sitä puuta, se on niin luja aines. Sitten on sellainen akasian laji, joka on meillä vuorilla, ainakin siellä Juudean vuorilla. Ja jotkut kutsuu sitä mimosaksi, mutta se on oikeasti siniakasia, kun se kukkii keväällä, tämmöinen keltainen. Keltaiset ihanat kukat. Se on niin kaunis kuin voi olla ja se kasvaa nopeasti. Mutta arvatkaa, kun ensimmäinen tuulenpuska tulee, niin se on heti kaatunut. Tämä akasia kasvaa hitaasti ja juuret menee syvälle ja levelle. Ja se pysyy pystyssä, vaikka olisi minkälainen myrsky. Eli juuret ulottuu elävään veteen saakka. Elävä vesi on Raamatun sana. Raamatun sanassa pysytään niin. Onko ilmastointi nyt sopiva? Onko? On. Pekka sanoi, että on. Mitäs naiset sanoo? On. Kukka puumittaa, no se on sitten hyvä. On. Hyvä on. Siinä näkyy joitakin puita on istutettu vasemmalla kukkulalla. Siinä kokeillaan nyt, miten ne siinä menestyy. Siinä on sypressiä ja näyttää. Että muinaisina aikoinahan nämä vuoret olivat vihreät. Sama juttu kuin tuolla naapurissakin. Mutta sitten... Kyllä ylipäätään tässä Raamatussakin
Raamattu nimittäin myöntää sen, että se minkä Biljam siunaa, se on oleva siunattu ja minkä Biljam kiroaa, se on oleva kirottu. Ja siksi tuo Balak halusi, että Biljam kiroaisi Israelin kansan. Mutta se ongelma oli vain se, että tuo Biljam asui nykyisen Turkin alueella